hyvältä on tuntunut kyllä, että tuttuja kavereita seurajoukkuista ja aiemmilta vuosilta, niin mikäs se mukavampi. No kyllähän täällä vauhti jotenkin vähän enemmän vielä on, että kaikki menee täysillä ja hirveet näyttöhalut kaikilla ja tietenkin kasattu Euroopan parhaita pelaajia tänne, niin totta kai sitä vauhtiakin sitten tulee. No tosi kovia pelejä, että kansainvälisiä pelejä, että mukava päästä pelaamaan niitä ja pääsee sitten vähän omaakin tasoa siellä mittaamaan. No Mike ja Immusen Jakenkaan ollaan tuossa, lähdetään sillä torstaina ja tuttu kenttä tuolta viime keväältä, niin hyvä jatkaa siitä. No varmasti hyötyä, että pääsee pelaamaan kovaa vauhtisia pelejä ja kovatempoisia pelejä, että siitä pystyy sitten ammentamaan lisää tuonne liigajäälle myös.